Kaikki varmasti muistavat Harry Potterin. Kerronpas vähän omia kokemuksia koko sarjasta. Ensin en pitänyt siitä, koska se oli suosittu, ja erityisesti lapsena en pitänyt todellakaan paljon populismista, että en vain tykännyt siitä tykätä jostain asiasta vain sen takia, että muu isompi porukka tykkäsi jostakin asiasta. Mutta sitten mä näin ensimmäisen elokuvan, ja mä jäin koukkuun heti. Tykkäsin elokuvasta niin paljon, että minustakin tuli Harry Potter-fani. Muita kokemuksia kirjoihin nähden mä olen lukenut vain 3 kirjaa alusta loppuun. Azkabanin vangin, Puoliverisen prinssin ja Kuoleman varjelukset. Mutta nyt kun minulla on mahdollisuus lainata kaikki nämä elokuvat kirjastosta, niin meikäläinen ajatteli arvostella kaikki Harry Potter-elokuvat. Elikkä kaikki 8. Tästä alkaa Harry Potter kuukausi tai 2 kuukautta, kun pitää tehdä yksi video ainakin kerran viikossa, ja näitä elokuvia on 8, että siinä menee ainakin 2 kuukautta, mutta sitten saattaa olla muitakin projekteja, että välttämättä se menee yli 2 kuukautta. Tää antaa olla. Tämä on Harry Potter elokuva arvostelu kollaasi. Tai silleen. Harry Potterin tarina alkaa, kun hänet tuodaan vauvana Likusteritielle, missä hän joutuu setänsä ja tätinsä kasvattamaksi, ja on ollut siellä kasvatettuna 11 vuotta. Sijaisperheessään hänelle ollaan todella töykeitä, eikä Harry oikein näytä ymmärtävän miksi. Sitten Harryn syntymäpäivä lähestyy, ja hän rupeaa saamaan outoja kirjeitä, josta hän ei saa tietää mitään. Asiat johtavat toiseen, ja Harry tapaa ystävällisen jätin nimeltä Hagrid, joka tulee kertomaan hänelle, että Harry on oikeasti velho. Ja että hänet on kutsuttu Tylypahkaan, noitien ja velhojen kouluun. Mutta vaarojakin on, sillä kuulemma todella ilkeä velho nimeltään Voldemort aikoo varastaa viisasten kiven ja käyttää sitä omiin karmeisiin tarkoituksiinsa. Tarkkoihin yksityiskohtiin en tässä arvostelussa mene, niin että spoilereita ei tarvitse pelätä. Tai no, en mä tiedä. Tuntuu, että kaikki meikäläisen ikäiset on nähnyt tän elokuvan, mutta en silti aio spoilata, jos joku teistä parista ihmisestä ei ole tätä elokuvaa nähnyt. Okei, siis ekalla kerralla, kun mä näin tän lapsena, mä olin haltioissani. Tää elokuva oli täynnä maagisuutta, tää oli siis hyvin lavastettu, se oli hienon näköistä, siis joka ikinen hetki näyttyi niin maagiselta ja ihanalta, ja tää on niin yksinkertaisesti sellainen elokuva, jolla on vain yksinkertaisesti. Mutta kun mä katsoin tän elokuvan viikko sitten, mä huomasin siinä muutaman pikku outouden. Esimerkiksi Dursleyt kohtelee Harrya tosi huonosti. Yhdessä kohtauksessa Vernon Dursley sanoo suoraan, jos pelleilet yhtään tässä eläintarhareissulla, niin et saa ruokaa viikkoon. Lastensuojeluviranomaiset? Okei, me tiedetään, että Dursleyt on aikamoisia kusipäitä, mutta ruoan kieltäminen viikoksi, eikö se ole jo aika julmaa? Toisaalta voisi ajatella, että tämä on vaan sitä kuuluisaa lastenelokuvien mustaa huumoria. Mutta sitten jotkut kohtaukset menee todella oudoiksi tyyliin. Kun Harry ei saa niitä kirjeitä vastaan, mitä hän Tylypahkasta saa, kun Vernon sitä aina polttaa tai repii ne, niin sitten ne alkaa tulla miljoonittain pöllöjä ja alkaa tuomaan niitä kirjeitä ja lisää kirjeitä koko ajan sinne paikkaan. Mutta yksi asia mua ihmetyttää, miksi ne lähettää niin helvetistä pöllöjä, kun yksi ihminen vaan voi tulla hetkinen, hei Harry, ota tää kirje, lue se. Eikö se olisi 1 000 000 kertaa helpompaa? Ja okei, ehkä mä ylianalysoin tätä niin saakelisti, koska tää elokuva on välillä ihan over the top. Ja siitä on puheen ollen, kaikki aikuisnäyttelijät tässä elokuvassa on niin kuin todella vakavia ja todella niin kuin vakavissaan kaikessa, mitä ne sanoo. Lasten silmiin varmaan ihan normaalia, mutta kun aikuisena tätä katsoo, niin se näyttää pikkasen vähän niin kuin oudolta. Ja nyt meikäläiselle tätä elokuvaa katsoessa alkaa tulla pintaan juuri niitä repeilyhetkiä. Aina kun joku aikuisnäyttelijä avaa suunsa. Mutta toisaalta on yksi lapsinäyttelijäkin, joka näyttelee yli rimojen. Nimittäin Emma Watson.
Hän on joka kohtauksessa niin pikkumainen ja niin pikkuvanhan omainen niin, että... En mä tiedä, jos sä näkisit jonkun 11-vuotiaan, joka käyttäytyisi oikeasti näin, niin kyllä säkin repeilisit. Mulle ainakin muistuu mieleen se Lentiusa-kohtaus. Se on Lentiusa, ei Lentiusa. Wingardium Leviosa. Näköjään moni muukin. Mutta joka tapauksessa kaikki näyttelevät mainiosti. Niin Daniel Radcliffekin kuin sivuhenkilötkin. Ja koska tässä on monta taikaominaisuutta, esimerkiksi lentäviä avaimia ja kolmipäisiä koiria, tässä elokuvassa käytetään paljon tietokonegrafiikkaa. Mitäkö mieltä mä olen siitä? Tää tietokonegrafiikka tässä elokuvassa on täydellistä. Tää elokuva tehtiin vuonna 2001, ja vaikka toi kolmipäinen koirakin ei näytä ihan niin kuin oikealta koiralta, se silti näyttää ihan hiton lupaavalta. Ja jopa silloinkin, kun jossakin kohtauksessa käytetään pelkkiä nukkeja, niin ne nuketkin näyttää aivan uskomattoman hyviltä. Ja mainittakoon myös, että monet lavasteet ovat ihan valtavia ja todella näyttäviä. Oikeesti, tää on mulle henkilökohtaisestikin niin fantastinen elokuva, että mä en oikein ymmärrä, minkä takia tää elokuva ei ole voittanut yhtään Oscaria, vaikka tää saikin 3 Oscar-ehdokkuutta. Ja nyt siirrytään huonoihin puoliin, koska myönnettäköön, joka ikisessä elokuvassa on ainakin yksi virhe. Ensiksi pikkumokat. Tässä elokuvassa on aika montakin pikkumokaa, joista vanhempi katsoja sitten voisi vääntää todella paljon puheenaiheita. Kuten esimerkiksi Irvetan, eli noitien ja velhojen pankin, pitäisi olla niin kuin täysin turvallinen ja täysin läpitse pääsemätön paikka. Mutta kun Harry ja Hagrid siellä käy, niin heti seuraavana aamuna sinne murtaudutaan. Mua ihmetyttää, miksei sitä paikkaa suljettu sen jälkeen. Se on taikamaailma ja siellä olisi varmaan 1 000 000 taikasuojausjuttuja ja se on muuta paskaa, että yksi tyyppi vaan menee sinne ja murtautuu ihan helposti. En mä tiedä. Mä ainakin ottaisin rahani pois sieltä. Toinen asia, mikä mua pisti silmään, oli se, että nämä päähenkilöt, Ron Weasley, Hermione Granger ja Harry Potter, ne on 11-vuotiaita, mutta ne ei tunnu 11-vuotiaalta. Ne niinku vaikuttaa todella paljon viisaammilta ja ne saa niinku heti selvitettyä, että mitä Voldemort aikoo ja kaikkea muuta tämmöistä sälää. Enkä mä oikein usko, että 11-vuotiaat käyttäytyisi näin älykkäästi vielä. Jopa lapsena tätä katsoessa, niin mä ajattelin, että onko 11-vuotiaat oikeasti noin fiksuja jo tossa iässä? Aikuiset taikuuden opettajat on sinne laittaneet ihan kauheat suojaukset, mutta ei, 3 11-vuotiaasta pääsee sitä läpi niin kuin tosta vaan. Juu, ei mene läpi. Kolmas vika, mitä mä tästä elokuvasta löysin, on, että tää elokuva on aikas pitkä. Ei tää ole ihan hirveen pitkä, tää on vaan 2 tuntia ja 15 minuuttia, mutta tää myös vähän tuntui meikäläiselle pitkältä, kun meikäläinen rupesi tätä niin kuin yömyöhään kattelemaan ja seuraavana päivänä oli koulua. Tämä elokuva vaikuttaa aika pitkältä. Mulla ei kyllä ollut mitään vaikeuksia tänne kattomiseen lapsena, koska lapsena aika kulkee ihan siivillä. Enkä usko, että se on ongelmana nytkään. Tää oli tämmönen heitto vaan. Jos mun pitäisi valita niin kuin mun mielihahmo tässä elokuvassa, se olisi luultavasti Hagrid. Koska Hagridilla on niin kuin enemmän tilaa tässä elokuvassa kuin muissa. Hän on tällainen mukava jättiläinen, joka opettaa Harrylle taikamaailman alkeita. Hän on mukava, vahva. Hän on mulle tässä elokuvassa unohtumaton hahmo. Sen verran unohtumaton hahmo, että mä oikeasti haluaisin nähdä Hagrid-elokuvan. Eikä Hagrid ole sitten mielenkiintoisempi muissa elokuvissa, oikeastaan hänen roolinsa on aika alipelattu. Ja sen takia mä pidän Hagridista eniten tässä elokuvassa. Mitä mä voin sanoa? Hahmot ovat mahtavia, maailma on mahtava, tietokoneefektit ovat mahtavia, näyttelijät ovat mahtavia. Tää on vaan mahtava elokuva. Ja mun mielestä tätä elokuvaa kannattaisi niin kuin katsoa useammin. Ihan kenen tahansa. Voisinpa sanoa tästä elokuvasta enemmän. Nyt ei tällä hetkellä tule mieleen, mutta tämän vitsin voin tehdä. Malfoy. Draco Malfoy. Think my name's funny, do you?
Liittykää taas mukaani katsomaan seuraavalla viikolla Harry Potter ja salaisuuksien kampio. Jos tulee seuraavalla viikolla, en tiedä. Moikka! Katso! Bertiopottin joka maun pastilli! Ah, maistuu ihan paskalle.